Ja näin, tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts 2 pelaamista. Se on Remontella morjesta. Ehkä sinä lähdetään jatkaan kuningatar Minnia pitää ruveta viemään turvaan johonkin. Täällä on Heartless ja täällä sen linnassa Disney Castle. Hall of the Cornerstone. Muistaakseni joku tämmöinen paikka pitäisi löytää. The audience chamber is through the large door in the hallway. Mennään. Muuttuu huomattavasti helpommaksi täällä taisteleminen erilaisia vihollisia vastaan, koska Fate! Light! Jep. Tuotako spämmitään kolmiolla voittoon? Tämäkin reissu meillä täällä niin... Tulepa nyt tänne. Okei. Okay. Light! Joshaa! Minne puttuille. Tulehan. Hiilahan nyt se... Hiila. Hissa nyt se pieni karvainen hiiren nokkas tännepä. Light! Again! Ai! Light! Täältä kyllä tippuu tavaroita, niin ne on kyllä pakko kerätä, että niin kiire ei saa olla, kun kerätään nui helpolla saa ja... Light! Joo, vähän sen voitais pieksää näitä tästä. Tuo Minni kuitenkin tuossa meitä auttaa, niin miksipä se ei. Tänne näin, täällä on expa. Okei. Okay. Dodger oli näköjään eikä lait tällä kertaa, mutta anywho. Tule äkkiä. Tämä on vasta tämmönen tutoriaali tosiaan tulevaan haasteeseen. Mä en voi sanoa sitä haasteeksikka. Mutta siis tulevaan semmoseen taisteluskenne. Come on. Light. Joo. Hyvin helppoa niinku huomaa, niin tällä tavalla pieksää näitä vihollisia. Voisitko kuolla? Äkkiä! Light! Light! Light the way! Light the way! Niinku mulla pitti laulla. Come on, please. Tule tänne nyt sieltä. Senkin mokoama. Please. Tässä on se ovi. Tämä on se ovi. Light! Joo. Sinne meni. Sitten ihan kohta toivon mukaan päästään sinne uuteen maailmaan, mitä itse on odottanut pitkän aikaa. Use the power! As soon as the trouble started, I made sure to seal this room. Okay. Joo, suuruuehulluja hiirejä. Hiirje. We shall, me madam, we shall. Sinne siis. Täällä nimittäin on näitä äskeisiä vihollisia Heartlessia, mitä nähtiin, näitä, mitä hänen nyt oli taas nimeltä. Mutta näitä! Talo täynnä! Kyllä, joka paikassa kuulet hyvin helppoa. Pysyy vaikka paikalla ja spämmii kolmiota. Ei tarvi mihinkään niinku liikkuakaan välttämättä. Tai aina kun menee lähemmäs noita vihollisia, niin sitä nopeampaa pääsee tätä laittia käyttämään. Koska ne ottaa ihan mukavan määrän damagea. Ja sitten kun ne ovat tarpeeksi lähellä, niin... Hop! Älähän nyt jää sitten sinne ottaa turpaa kuitenkaan. Joo. Tule tänne näin. Mennään tänne. Kerätään expa. Hurry! There's whole EXP here! A lot of it! Get all the EXP! Tänne näin äkkiä. Oh, justin kerkis. Light! Light the way! Joo. Pitää varmaan tämä tunnin session jälkeen kuunnella Volpittia sitten. Koska nyt se soi päässä jo muutenkin. Get the money! Missä sinä olet? Äkkiä! Fate! Kyllä! Valoa! Valoja taulu. Tulepa tänne! Just! Tais kereet. Osuuko se minkään? Osu. Joo! Hyvin simppeli. Ei, että sä mittää... Minnihiiri kuitenkin ottaa ihan kunnolla damaakiakin vastaan, jos sille päälle sattuu, että mittää sellainen niinku hoppua, että... Olisi saman tien loppumassa henki tai jotakin vastaavaa. Saatiin hyvää kombo. Niinku mitä 52 expaa per tommonen, eihän sinällään paljon oo. Mutta se on kuitenkin... Niinku 62. No anyways, se on kuitenkin lisää expaa, niin se on varmaan siinä. Wait! Sora, wait! Oota, nyt pitää kyllä vähän se aikaa kerätä. Kerätä mazzei. Koska mazzit... Oi! Hei! Mennään tulee se hakemaan. Tänne näin! Come on, please! Hei! Hei, anna minun käyttää light!
Läht! Noi! Oppivat olemaan. Sakeli. Sitten samalla tässä vähän se houkutellaan näitä muitakin lähemmäs. Oi. En tiedä, ossuhan se justis. Come on, please. Älä nyt lokkoni. Nyt lokkoni älä. Tule tänne. Mitä sinä teet täällä? Helkkarinko minä nyt taas pääse sinun lähettyville yhtä. Op! Tänne näin. Noin, kato. Hyvin se menne. Niin kuin huomaa, ei sillä ole hirmuisesti ollut mitään hättää. Vaikka kävikin tuolla derppailemassa ja sekkoilemassa vähän se aika. Eikä näytä enää montaa jäljellä. On ja sitten feittiä taas se. Noin. Hyvin lähtee päivä käyntiin. Op. Oi. Yhteen tai taas. Kyllä se kahteas, okei. Okay. Niin miksipä nyt jätettäis ekspaa tänne, kun näin helpolla kuitenkin saa ja... Tadaa! Odotanhan minä kyllä, älä sinä huoli siitä. Joo! Valua! Sittenhän näykö kaksi tällä jäljellä. Ottoa voisin tuosta nujottaa päiviltä tarvittu hulata siihen yhtä laittihyökkäystä. Älä näin. Jop. En tiedä osuusko vielä tonne asti. Kyllä osu, nonni. Nyt ei sitten tarvii mitään muuta kuin juosta tonne perille asti ja saatiin melko hyvin tuota driveformiakin täytettyä, vaikka sitä ei ollut tarkoitus sitten täyttää. Tulehan nyt sieltä. Kyllä sinä tiedät, että mä oon sinun kotilinnasi. Et sinä voit tässä eksyä. Minni, please. Odotaan minua! En minä löydä valtaistuimelleni. Mitä? Autos on mun slot. Ei. En oikeastaan koskaan tuota käyttänyt. En tiedä miksi. Se on unehtunut. Ei oo semmonen oma tyyli. Come on, give me a break. More of them. Joko taas. Oh my. Huh. A secret passage! Nyt sitä vasta tulleekin sitten light. Joo, hyvin sokaiseva valakoneen ruutu. Please. And that's it? Joo. Whoa. I know kung fu. The room below is called the Hall of the Cornerstone. Niinpä. Sinne siis. Our castle has always been safe from worlds that are evil. Evil. Thanks to the Cornerstone of Light, which we keep down there. The Cornerstone of Light? Valon kulmakivi. Joo, valon kulmakivi. Hyvin mielenkiintoinen. En voi muutakaan sanoa, että oikeasti hyvin mielenkiintoinen storylinein pätkä tulos. Mutta niin kuin huomaa, täällä ei ole kaikki ihan kunnossa. Oh no! But look, oh my lord! The look at this, the thorns! They must be the work of someone very evil. Evil. I wonder what this could mean. Voi ei. Piikikkäitä. Juuria. Huh? Magnificent! No way. Well. What have we here? If it isn't the wretched Keyblade holder and his pitiful lackeys. Anna mennä! Hätä sille! I promise you'll be able to partake of my vengeance, but you must be patient. Mm-hmm. Just what are you doing here, Maleficent? Ah, Queen Minnie. Radiant as always. I'm here on a property venture. Property venture. I want this castle for my own. However, it's a bit too bright for what I have in mind. Mm-hmm. I suppose I'll just have to fill every room with my personal touch of darkness. The true darkness! Now I know what's good for you! Ooh, how frightening. Very well, I'll stop. Just as soon as the castle belongs to me. Mm-hmm. Oh god. Kova ja korkea naureva. Huhui. What a hag. Niinpä. I looked through all the rooms, but I couldn't find a single clue. Oh. Huh?
sitten? We should go ask somebody who knows lots of stuff that ain't in any book. Merlin the Wizard! We wanna ask somebody! Merlin just might know something about this mess. Joo. Let's ask his advice. We saw him in Hollow Bastion. At Merlin's! Yeah, let's go. At Merlin's scene. Häh? Party members have been switched, niinpä. Sinne siis, at Merlin's. Välittömästi. Meneekö se menee ihan niinku Kutskenin kautta välittömästi? Ei. Menemme tämän kautta välittömästi, oletettavasti. Joo, world map. Tarvi sen enempää murehtia ja miettiä, että sinne vain. Tässä nyt ei oikeastaan vielä sillai vissiinkään mitään taistelua hirmuisesti edes tule. Ei pitäis ainakaan. Muistaakseni. Mutta mittaamatta kun menee tänne näin juttelemaan Merlinille ja sitten storylani jatkuu melko nopeasti tuolla Disney Castlessa. Joo. Anybody home? Merlin, please. Merlin! The castle's in danger. Tuopa äkkiä se aamupaitaas kanssa tänne. What is all that racket? it's you. Tän mä en tiedä kylpytakki mikä onkaan. It looks like anywho, Merlin. Since the last time I saw you? Mm. Really? Hei, tuliko meillä joku spelli? Hei, eikä tu. Joo. Where? Inside the castle? Yup, and heartless too. Tulee kyllä niin. Oh dear. Komneskene. Joo. Aku rupeaa juurtajakseen niinku nokkavaahansa selittämään tätä tarinaa Merlinille ja se päättää, että no eikö se ole kaikkein helpoin, kun me tullaan tänne. Wow! Merlin, please. Sinun taikuutesi on melko frameseja sulattavaa näköjä. Interesting. Merlin, quite yes. This is not good. In fact, I'm afraid it's quite serious. Why so serious? Niin. Stand back! Yeah. What's that? It's a door! My boy, that is a gateway to a special world. Someone in kyllä. That world is responsible for what's going on in this castle. Of that, I'm certain. Oh, boy! We knew we could count on you, Merlin. Then we should go get him. Wait a moment. The perpetrators must be stopped, joo. Of course, but there's something else to do first. Miten? Somewhere in that world, there should be another door that's identical to this one. I believe our enemies are utilizing that door. As long as it remains open, the castle will be in grave danger. Listen carefully, Sora. You must find that door, and when you do, lock it with your keyblade. Okay. Got it. Got it. And now, one more thing. You're heading into a very special world. While you're there, the nature of that world may tempt you to do something dark. You must resist that temptation at all costs. Must resist. Temptation. You'll know soon enough. I have faith in you, my lads. Hieno. I have faith in you, my lads. Come on. Alright. The Hall of the Cornerstone. Ja tää on hyvin, siis niinku... Tää on näitä skenejä, missä ei oo mitään musiikkia. Että, joo? Mikäpä siinä? Tai eipä tätä tarvii vielä tallentaa, mennään eteenpäin vaan. Tallentelee sitten tuossa jossain kohtaa vähän myöhemmin, mutta ei ihan vielä. Joten eikä sinne. Soran ja kumppaneiden kanssa kohti uutta maailmaa, hyvin spesiaalia maailmaa. Mitähän täällä tulee tapahtumaan? Hetkinen. What is going on here? What? Okay. Hey, look! There's the cornerstone of light! Oh my word! Niinpä se onkin. Ja nyt kyllä tapahtuu jotain editoinen ihmeellistä maailmaa myöskin. Niinpä! Kaikki on musta ja valkoista. Deja vu? Deja vu. Really? Have you been here before? Hey, there goes that dude.
Hey, you! Seen any bad guys around here? Why, I oughta... Nah, I don't have time to waste on punks like you, so I guess I'll go easy on ya. Yeah. Well, there's our villain. It is? You sure? Se oli ainakin se... Pete! Cornerstone Hill! Täällä on siisti musiikki, täällä on siisti näköinen tää maailma. Tää on mielenkiintoinen, yhtäkkiä niinku mustavalkoinen tyyli. Pitihän se laittaa itse myöskin tähän videolle sitten, tietää, että kun tänne kerrankin nyt tullaan, niin... Laitetaan ihan mustavalkoista tähän... Vähän kaikkialle, pysytään siinä teemassa mukana. Joo. Siinisti tämä, tota niin, niin... Mikä tää kappaleen nimi oli? Oliko tää Monochrome? Ei? En mä muista enää tämän kappaleen nimeäkään, mutta... Täällä tuota niin, niin kuitenkin... Haluna! Hyvänen aikanainen! Tota... Mistä nyt jotakin paittaa päälle? Meillä on lapsia kahtomassa. Hessu juman kautta! Mitä sinun housuttu? Gosh! Oh my word! Huhhui! No joo. Verppailu siksei etenemmä. Pure Timeless River. It's a treasure. Sainko me se ottaa? Saa ja me se ottaa näköjään. Sitten minusta tuntuu, että täällä taisi olla... Kyllä, täällä on toinenkin, mutta... Mutta tuota niin, niin... Kyllä me nyt ei liikaa lähetä aarteita ehtimään ja me ehtäisi tämän, että... Mennään se nyt juttelee sinulle ekana tässä. Mitä? Examine. Take a counter for boats. Boats. Punish! Punish him. Miksi? Mitä se on tehnyt koska? You squirts! You got some kind of bone to pick with me? More than one. Them fighting worms. Dems fighting worms. Yep. Huh? Jahas. Yep, nyt lähtee. Sure, okei. Okay. Se kyllä mitään vielä on tehnyt minun tietääkseni, mutta... Fight, get! Okei, okay. Find them! You asked... No, you didn't. We asked for it! No joo, ihan simppeli. Varroo vaan, että kun se tulee maahan, niin tulee tommonen... Vanahan... Kansakunnan toi tota niin, niin... Come on, please, stop it right there. Vanahan kansakunnan toi tota niin, niin... Stomppausmerkki, you know. Sinne vaan, viimeistellään tämä minibossi. Oh my god, mikä kuvakulma loppu. Hyökkää kimppu ihan tosissa. What you folks beef with me anyway? Who are you? You new around here? Piirretty efekti, se mulla oli se sana hakusessa äsken. Whoa. Oh, okay. Kuulosti vaan niin aidolta nyt headsetti. Oh my lord. You know, something doesn't seem quite right here. Are you sure you're Pete? Well, of course I'm Pete. I'm captain of a steamboat, so stop bothering me, see? So hit the road. Hit the road, motherfuckers. I gotta go find a little god run, damn it. Kuulostaa pahalta. Boat. Course, joo. Maybe we made a mistake. I'm starting to think the same thing. Mm-hmm. Hasn't been called any heartless. Se myös. Sorry we attack you like that, Captain Pete. Niin yhtäkkiä tultiin ja vettiin turppa. Oh yeah? Well, if you're really sorry, ja olihan se aika niinku... My steamboat. Yes, sir. Puskista tommonen... Oh, okay. Puskista tollanen, että yhtäkkiä tullaan... Vetämään turpaa ja hakataan niinku... Melko heikkoon kuntoon. Mutta joo. Tervetuloa! Mikä se on? Timeless River! Jos! Hieno paikka. Hieno paikka. Aina tykännyt tästä questlineista, tästä maailmasta. Vaikka onkin sinällään ihan semi-lyhyt muihin ehkä verrattuna. Ja siis täällä on nimenomaan tulossa se yksi... no ihan varmaan missä vaiheessa, mutta sitten kun täällä tulee yksi bossifight, niin se on oikeasti niin naurettavan helppo, että... Siinä kun se strategian muistaa ja ajatukset, niin se on niinku... Läpihuutojuttu. Mutta joo.
sidequestia vähän sen olosta, että meidän pitää niinku samalla tietysti ehtiä sitä ovea täällä, mikä tultiinkin tekemään se meidän main missio, mutta sitten myöskin pitää nyt vähän se tuota Pittiä auttaa, kun me nyt vähän niinku sen kimppuun aggressiivisesti hyökättiin, niin joo. What is this? I can't see a thing! Mikä tämä on? Tämä on teatteri. Tai joku sellainen. Mitä? Niin joo. Heartless! Oh no! Neljä tommosta haastealuetta kuitenkin, missä pitää tietyt eventit hoitaa läpi. Ja sitten... Sitten tuota niin aletaan olla aika lähellä tämän päätöstä. No niinpä Samki, kappas keppanna. A cornerstone of a light. What's going on? Everything's black and white. Deja vu? Really? Have you been here before? Ei, mutta siinähän se deja vu tuli. What was that? Heartless going out and us coming in. What does it mean? It's a puzzle. That's what it means. Pii! Ai. Niin? Tuo, missä on toi, näkyy, että on tulipalo niinku... tuossa logossa, niin se on semmonen, että siitä niinku kaikkein vähiten itse näistä itse tykkää, koska siellä on niin haastavia ne viholliset oikeesti tulossa, että... Mä en ole ihan varmaan millä tavalla mä ne pieksäsin, mä en muista yhtään sitä strategiaa, että mistä ne ei tykännyt. Mutta let's get rid of those heartless mateys. Then what'll we do? Course. We'll worry about that later. Joo. Let's mennä. Sinne vaan haasteita hoitamaan. Go on. Thank you. Mutta nytte voitais ottaa se ainakin Mooglelle juttelu, kun se on täällä. Kuploget! Moogle! Bye! Täällä mitään uutta engineering... AP2 ja strengthia 1. AP2 ja magicia 1. Oh. Mä en oo ihan varma. Sitä ei välttämättä tarvitse. Ehkä mä voisin... en tiedä. Ehkä mieluummin strength, mutta kun mä AP:lla teen yhtäkkiä mitään. Se ei elää siellä, elää sinne. Kun synthesize. Matskut sinne noin. Nimittäinpä ei pystytä vielä ruveta tekke. Syölo save pointti. Niin nyt ennen kuin noita haasteita mennään aloittamaan, niin otetaan save. Tallennus ja sitten mennään kokeilemaan, koska siellä on se yksi on semmonen niin... päätä huimaavan vaikea oikeesti, että... Huhuja. Tallennamme... tuohon, joo. Ja sitten, keretäänkö? Kyllä me vielä ainakin toivon mukaan joku oikein nopea keretään, että mikähän näistä olisi ollut suht nopea. Näissä ei sitten mitään semmoista tiettyä järjestystä ole. Muistaakseni tämä oli se kaikkein nopea, ainakin yksi niistä nopeimmista, kun tietää mitä pitää tehdä. Ja jospa me tämä vielä kerettäisiin ottaa tämä episodi aikana, ennen kuin pitää laittaa näköjään cliffhangeri. Mutta se kuitenkin vielä... Joo, ei tässä nyt mitenkään päin voi mennä semmoista 8 minuuttia. The King! Help me! Joo. Heartless! Kyllä, hienoa menevää musiikkia myöskin täällä taistelutemeet ollut. Aina meikäläisen mielestä. Defeat all of the Heartless while defending the furniture! Pelastakaa kaikki kukkaruukut ja pensaikot! Pensaikot? Tuolit ja pöydät ja etenkin maljakot! Maljakot! Jep, hyvin helppo. Pysyy tässä vain aina yhden targetin ottaen ja sitten turpaan vetämään niin perhanasti. Nyt ei kyllä mennä nähdä mitään. Come on, hyppää Sora! Hyppää Sora, hyppää! Speedtrap! Josh! Nice. Aika pädäs lopetus Soralta. Niin kuin sanoin, hyvin nopea tempone. Nopea ja helppo oli tämä ainakin. Okei. Okay. Huh? There's something!
Hauska teema kyllä täällä. Timeless River. River. You absolute idiot. You baboon, imbecile, le idiotic. And what's more, Dorkus idioticus. Tässä näitä oli. En muista kaikkea. Well, as of now you're finished. Mark my words, there'll be no place for you when our time comes. Really? Joku on hyvin vihan. Eh. Not my problem. But I... Backstoria, että miten tuota jossain vaiheessa en tiedä mitään probleemia, mutta jossain vaiheessa meni Pitillä ja sitten tuolla Maleficentillä ihan selvästi noi sukset ristiin, mikäli enää suunnitelma epäonnistu melko pahanpäiväisesti. Somebody sure was angry. I don't understand. Let's just try to clear out the heartless first. This place is okay, but we've got 3 more spots to check. Josh, so does. Joo, eiköhän me toinenkin kerätä ottaa. Mikähän näistä muu olisi ollut semmonen suht nopea. Muistas. Tuo on ainakin nopea. Kyllähän nämä kaikki on nopeita, jos osaa se strategia, mutta... Tossa keskimmäisessä... Eikö mitä? Siis näitä on niinku 4, niin kolmas, missä on se tulipalo-loko. Sitä minä en kunnolla oikein koskaan osannut. Hei, look at the toy cannon! Cool. Looks king! Nei? Oh no! Heartless! They're on to us! Joo. Ilmavoimat. Hold on. Defeat all the Heartless while protecting the tiny, tiny town! Kyllä. Sieltä saa jää muistakseni yksi aika äkkiä otettua tällä aerial-komboilla hengiltä. Sitten näköjään toinenkin, op! Ei saatu niin kovaa kritiikkaalia. Koska ensimmäiset saa tällä lailla otettua, mutta sitten pitää mennä tänne keskelle, stomppompi! Noi! Come on! Menee! Hyvä. Nämä kestääkin vähän enemmän, okei, otetaanpa seuraava stomppompi. Noi! Saa jääs tunnattua näitä tyyppejä tässä ympärillä. Siellä te olette. Mayhem. Oh my lord. Kaupunki melko se tukalassa paikassa, kun yhtäkkiä tuli jättiläisiä hakkaamaan pihaan paskaksi. Auttakaa! Come on. Oh, aerial combo. Ois voinut osua. Äkkiä sitten stomp pomp. Noin. Ossu. Oh, no ei tietenkään. Come on, lock on please. Yksi vähän, no ei. Kestäviä. Noi. Oh really now? Sulla jää joku 213 HP, tai minä tiiin. Minimaalinen määrä jää kuitenkin enää HP, niin please. Eipä tuo mitään hoppua ollut jälleenkään kerran. Ihan jees. Hei? Huh? Right there! There's a thing! Ja taas menti. Seuraava leffa. Mikä sieltä tänään tulee? Jatkoosa. Oh, for crying out loud. She didn't have to go and say that. Okay, I might have messed up every now and then, but I'm a lot more things than useless. Why, when I was starting out? Oh, I missed those good old days. What I would give to go back in time. What I would give. Hmm? What was that? Takaisin ajassa. Great Scott! No joo. Olihan se pakko heittää. Hey, That's my? That's what? What's yours? A door? It looks familiar. Yep. It's the normally magic double. Doors. Miten se noin vaan niinku puff ilmestyi tyhjästä, niin... Niin. So it should come straight here, right? Sure, I think.
Let's check it out. Mennäänpä tutkimaan asiaa tarkemmin, ja tässä on vielä meillä kaksi tämmöstä haastetta otettavana, ja sitten selvitellään lisää tätä Timeless River Mysteeria, mitä täällä on tapahtunut, mutta sitä selvitellään vasta ensi kerralla Kingdom Hearts 2 pelaamisessa, joten tänne ihan pieneksi hetkeksi paussille ehdottomasti itse tästä jatkan matkaa, ja se niinku tältä erää tähän kuitenkaan lopu, että nauhoitan seuraavan jakson putkeen Timeless Riverin ainakin niinku hoidan saman tien alta pois. Niinkin harmillisen lyhyt kuin tämä on, mutta tämä on erittäin hauska. Ja tältä jatketaan tosiaan ensi kerralla, joten ei oo aika sinä. Tältä erää romukitteja kuittaa, kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.